Tervetuloa mukaan Islamillan toiselle tunnille. Täällä keskustelu jatkuu studiossa ja netissä osoitteessa yle.fi kautta islam-ilta. Nettikeskustelua emännöivät ja isännöivät Kati Leskinen ja Sean Riks, yhä vaan. Heidän vierainaan tällä toisella tunnilla ovat tutkija Marko Juntunen ja islamin opettaja Suad Onniselkä. Ja tietysti nettiyleisön edustajat ensimmäisen jakson aikana, siellä ovat jo koneetkin kaatuneet, siellä on vieraillut tuhansia ihmisiä. Yleisökeskustelun parhaita kysymyksiä ja kommentteja yritämme nostaa myös tänne studioon ja valotauluja. Nyt sieltä tuli jotain. Kysymys chatista. Voiko muslimi mennä naimisiin kristityn kanssa? Kysyy nimimerkki Moi. Kuka vastaa? Siellä oli ensimmäinen käsi. Seira. Koranin perusteella muslimimies voi mennä kristityn naisen kanssa naimisiin, mutta ymmärtääkseni musliminainen ei voi mennä kristityn miehen kanssa naimisiin. Mitä sanoo islamin opettaja? Ja syy siihen, että miksi Koranissa sanotaan, että muslimimies voi mennä kristityn naisen kanssa naimisiin, on sen takia, että nainen on vähän heikompi kuin mies. Että siinä pelätään se, että nainen kääntyisi siihen kristiuskoon. Okei. Ja Ahmed Fali, onko se näin? Mä haluaisin korjata se lause, koska lause oli epäselvä. Ja muslimi se on mies. Ja muslima on nainen. So, voiko muslimi mies tai muslima nainen? Niin. So, kumpi oli? Eli se menee niin, että mies voi mennä ottaa nainen, ja se eikö se ole vähän eppaa sellainen? Jos muslimi mies... Onko eppaa? Abbas. No, islamin käsitys tasa-arvosta on hieman eri kuin se, että ehkä missä jossain länsimaissa on, että me ei pitäisi käsitellä tasa-arvoa siinä, että pitää kohdella kaikkia samalla lailla. Että mieluummin nähdään se oikeudenmukaisena kohteluna se tasa-arvo. Että naisia kohdellaan oikeudenmukaisesti sille, että niillä annetaan tiettyjä oikeuksia tietyissä tilanteissa ja miehille taas annetaan toisissa tilanteissa tiettyjä. Eli naisilla on jotain etulyöntiasemia jossain tilanteissa ja miehillä taas toisissa. Eli kyllä pitää paikkaansa, että muslimimies voi mennä kristityn naisen kanssa naimisiin, mutta ei nainen miehen kanssa, mutta niissä muutenkin on eroja sitten niissä avioliittolaissa miehen ja naisen välillä. Että ei ole vaan siinä. Heidi Hautala vielä. Tässä puhuttiin aikaisemmin siitä, että islam myös kohtaa tämän modernin maailman. Ja mä luulen, että tässä on nyt se miten, minkälaista niin kuin taistelua islamin opin sisälläkin käydään. Ja mä uskon paljon siihen, että nyt me voidaan jo lähteä siitä niin kuin maailmanlaajuisesti, että voimme puolustaa niin kuin naisten ja miesten yhtäläisiä ihmisoikeuksia ja kansalaisvapauksia. Ja mä uskon, että myös islam voi paremmin, jos se tässä suhteessa niin kuin tulee tähän moderniin aikaan, ilman että mennään sitten niihin, jotka ehkä jotkut kokevat tämmöiseksi niin kuin tasa-arvon ylilyönneiksi. Että eihän se nyt ole mitään tasa-arvoa, että naiset juo alkoholia yhtä paljon kuin miehet. Että sehän on irvikuva siitä. Nyt olisi varmaan hyvä aika kutsua meidän ensimmäinen sisääntulijamme tälle toiselle tunnille. Ja nyt otetaan nimittäin käsittelyyn naisen asema islamissa. Valkoinen on hanki, valkoiset on yöt kesien. Valkoiset on pilvet, lampaat, nuo taivaan sinisen. Noin, siinä oli hienoja Roosa Liiksomin Burkha-projekti, kuvia ja hienoa suomalaista musiikkia. Tervetuloa islamiltaan Mariam Ratilainen, enalpi sitä pikemminkin myös tänne studion puolelle. Kiitos. Millainen on sinun uskonnollinen taustasi? Olen ateisti perheestä. Mutta nuorena naisena 18-vuotiaana käännyit muslimiksi. Miksi? Kyllä. No, mä olen ET-tunneilla ollut koko elämäni ja siellä tunneilla sitten opettaja on saanut hirveästi kertoa islamin uskosta. Mulla oli paljon ulkomaalaisia kavereita, joista osa oli, tai suurin osa oli muslimeja. Ja sitten heiltä pyysin lisää tietoa. Ja se kirja, joka minut vakuutti, oli Korani ja nykytiede, eli ateistisena tiedeajattelijana, niin lähdin sitten sitä kautta. Ja tieteen kautta pääsit sitten islamiin kiinni? Kyllä. No mites kotona ajateltiin tyttären puuhailusta? No se oli shokki enemmän ja vähemmän heille, mutta ajan kanssa sit ymmärsivät, että se on minun oma valinta, en ole aivopesty, elämäni ei ole ohi. Niin kuin sitä ensin ajateltiin, kyllä. Sinä tuhlaat elämäsi, mutta siltä ei tunnu. Ei. Sinä käytät
huivia. Mm-hmm. Miksi? Koska Jumala on niin määrännyt. Onko siinä muita syitä? Tai onko se vain se? Se on tärkein syy. Sitten myös meidät pitäisi tunnistaa muslimeiksi. Ja tästä huiviasiasta voitaisiin keskustella koko ohjelman ajan. Se on hyvin laaja. No hetki, se on sisäistä ja ulkoista. Mutta pääsy on se, että minut pitää tunnistaa muslimiksi. No tässä sinun takanasi näkyvät esimerkit myös vähän peittävämmistä musliminaisen hunnuista. Siinä on vasemmalla tämä burkha ja tämä on sitten niqab, tämä oikeanpuolimmainen, eikö? Kyllä. Oletko sinä koskaan pukenut tuollaista tai jompaa kumpaa noista yllesi? No tämä burkha nyt enemmän on siellä Afganistanista ehkä tuttu. Niqabia kyllä näkee ja minulla on ollut joskus niqab. Oot ollut tuolla sisällä. No miltä se tuntuu? Ihan hyvältä tuntui. Et itsellä se oli se, että mä halusin seurata profeetan vaimojen esimerkkiä, että on aina jotain ekstraa. Se, mikä on pakollista, on näin kädet ja kasvot näkyy. Onko ikään kuin parempi muslimi, jos on enemmän peitetty? En mä sanoisi parempi muslimi, mutta ihminen yrittää enemmän tällä saralla tehdä. No miksi et sinä sitten ole pitäytynyt tähän ja pitänyt niqabia? Koska mä olen työelämässä ja niqabin pitäminen olisi mahdotonta varsinkin sairaalassa. Mutta että kiitosta, täytyy nyt tässä mainostaa Helsingin kaupunki, että kiitos siitä, että meillä on työhuivit, koska jos ei olisi, enkä saisi pitää, en kävisi töissä. Mutta kaupungin puolesta tulee? Kyllä, ja huivit. Hussin. Terveisiä sinne. Okay. No, islam sanoi, että mies on perheen pää. Meneekö se teidän perheessänne sillä lailla? No meillä on aika demokraattinen perhe, mutta jos nyt oikein tiukka vääntä tulee, niin mies sen viimeisen sanan sanoo, mutta rehellisesti sanottuna en muista, milloin oltaisiin väännetty. Mutta niin periaatteessa se menee niin, kyllä, että sinä sitten. Kyllä. Oletko sinä alistettu nainen? En ole. Tervetuloa keskusteluun, ota paikkasi. Kiitos. Tuohon. No niin, millaisia ajatuksia täällä heräsi Mirjamin haastattelusta? Simon Elo. No kyllä rehellisesti sanoen, jos näen Suomessa tai Euroopassa naisella niqabin tai burkan, niin kyllä se mua sydämestä vihlasee. Kyllä se minusta näyttäytyy alistumisena sellaiselle tavalle, joka ei ole länsimaalaisiin tapoihin kuuluvaa. Kukin totta kai tekee itse valintansa ja itse asian päättää, mutta tosiaan omasta näkökulmasta siltä tuntuu. Tarjalta haluaisin kysyä näin tasa-arvotyössä eduskunnassa olevana, että teidän sosiaalidemokraattinen varavaltuutettuna ehdokkaana Abdul Mannan totesi, että hän ei näe, että naisilla pitäisi olla tasa-arvoa. Ja sen lisäksi vielä imaamina laittoi tämän moskeijan oven omia vaalimainoksia. Mitä tämä tuntuu toisesta demarista, että toinen demari antaa tällaisia, puhuu tällä tavalla asioista, jotka ymmärtääkseni kuitenkin demareilla ovat tärkeitä, eli esimerkiksi naisten tasa-arvo. No, ei varmaan puhuta nyt sosiaalidemokraattisen liikkeen sisällä olevista eroista, joita mä luulen, että kaikkien poliittisten liikkeiden sisällä on. Mutta jos ajatellaan tätä naisen roolia, niin mun mielestä se on semmoinen, joka kehittyy ajan myötä ja kehittyy eri yhteiskunnissa. Mä olen itse taistellut oman kristillisen kirkkoni kanssa siitä, että ortodoksisessa vihkikaavassa sanotaan, että nainen olkoon miehellensä alamainen. Ja se ei ollut ihan yksinkertaista, että sen sai siitä vihkikaavasta pois, koska niin ei olisi saanut tehdä. Mutta pappi, joka vihki, oli sitä mieltä, että se on pienempi synti kuin se, että me mentäisiin ikään kuin jumalattomasti naimisiin, mikä oli hänen tulkintansa siitä, että jos meidät olisi vihkinyt sitten loppujen lopuksi maistraatti. Mutta musta se vaan kuvaa sitä, että kun aika muuttuu ja tasa-arvo on kehittynyt eteenpäin, niin myös uskonnot joutuu ottamaan se huomioon, olipa kyse kristityistä uskonnoista tai muslimimaailmasta. Et haluan vastata teidän varavaltuutetun puheesta, jota hän on sanonut. Varavaltuutettu, nyt hän puhuu omasta puolestaan. Saara. Saara sieltä takaa. Se, että sanotaan, että islamiuskonnossa, että mies on perheen pää, niin se ei tarkoita, että naista alistetaan, vaan se tarkoittaa se, että mies huolehtii perheestä. Miehellä on se enemmän vastuu perheestä. Ville Rydman. Jos on kyse sellaisesta tapauksesta niin kuin tässä, että aivan selvästi on kyse omasta henkilökohtaisesta kääntymyksestään ja valinnastaan ja haluaa pukeutua jollakin tavalla, niin minusta läntiseen valinnanvapauteen kuuluu se, että näin saa silloin toimia. Mutta tietysti meidän täytyy olla hyvin tarkkoja sitten siinä, että meidän täytyy myöskin taata yhtäläiset oikeudet läntisissä yhteiskunnissa ja monessa tapauksessa saattaa olla niinkin, että välttämättä jossakin maahanmuuttajaperheessä niin nainen ei tee sitä valintaansa vapaaehtoisesti. Mutta mä en lähtisi lähestymään tätä kysymystä sen kautta, että miten saa tai ei saa pukeutua, vaan ennen kaikkea sen kautta, että maahanmuuttajataustaisillakin on tietoa siitä, että millaiset heidän oikeutensa on silloin, kun he elävät läntisissä yhteiskunnissa. Tässä on hyvin tärkeä asia mun mielestä se, minkä Ville Rydman sanoi, että esimerkiksi se, että
maahanmuuttajaperheiden naisia voi kannustaa niin kuin tulemaan sieltä kodinmaailmasta pois ja ottamaan osaa yhteiskuntaa. Ja mä luulen, että se tekee hyvää myös perheille. Ja silloin, kun naiset ottaa sitä vastuuta ja alkaa niin kuin vaikuttaa muuallakin kuin kodin seinien sisällä, niin uskon, että niin kuin myöskin miehet voi paremmin. Hienoa, että käsiä tulee ylös. Anteeksi, mun on pakko kommentoida. Voinko mä kommentoida nopeasti? Okei, mun on pakko sanoa tähän näin, että kun sinä sanoit, että ulkomaalaisissa perheissä ei tytölle ole sitä valinnanvaraa, että käyttääkö hän huivia vai ei. Siis välttämättä ei näin ole. Siis nämähän on aina tietysti kunkin yksittäisen perheen tilanteita. Et monissa asioissa voi olla, mutta kaikissa tapauksissa välttämättä. Mulla on itselläni 5 siskoa ja isosiskoja. Kaikki käyttävät huivia, paitsi minä. Ja mä oon itse saanut valita sen. Eikä siitä ole tullut ikinä mitään mun perheestä mitään. Että en saa käyttää, et pakko käyttää huivia, ei ole ikinä. Tähän väliin nyt sitten kuitenkin tuli tästä puhe, onko pakko käyttää vai vapaaehtoista vai mitä. Tällä Nimo, nuori nainen, yläasteikäisenä päätit sen, että et halua käyttää enää huivia. Joo. Miksi? No, mä rupesin kelailemaan sitä, että siis mun rosiassa muutenkin oma identiteettiä ja sellaista. Ja sitten mä kelasin, että miksi uskoa pitää symboloida, miksi mun täytyy näyttää jollekin toiselle, että mä oon muslimi, tai, niin kuin, että, miksi kristityn pitää käyttää ristiä, että, silleen, että onko sillä oikeasti niin iso niin kuin, merkitys. Ja sitten musta itse mä olin tosi poikamainen tyttö, mä halusin käyttää lippistä ja sellaista, niin kuin, että musta tuntui, tietysti, että mä en voinut olla itteni, jos mä oon huivissa, mutta se ei yhtään niin kuin, yhtään alenna mun uskoa. Mitä siitä seurasi, kun luovuit huivista? Mitä perheesi ja ystäväsi suhtautuivat? No, mun perhe on siis erittäin uskovainen ja mun vanhemmat on siis eronnut, mutta ne otti sen ihan tosi hyvin, paitsi totta kai mun isä, joka taas otti sen vähän itteensä. Ja siis mulla oli tosi paljon niin kuin somalitaustaisia ystäviä, jotka oli muslimeita ja sellaista, niin ne taas käänsi mulle ihan täysin kasvonsa ja ei oikeastaan voinut hyväksyä mua muslimina, jos mulla ei ole huivia. Et sut eristettiin yhteisöstä. Niin, et just tuli sellainen, niin kuin, et miksi mä en voisi olla muslimi, vaikka mä en sitä teille näytä. Ja sä tiedät, että on nuoria naisia, ikätovereita, jotka myös haluaisivat tehdä saman ratkaisun, mutta eivät uskalla. Joo, siis yhteisöpaine on erittäin suuri mun mielestä. Ja jos haluaa olla oma itsensä, ja mut kumminkin perhe, yhteisö painostaa siihen, että sun täytyy nyt peittää itsensä huivilla, niin mun mielestä se on niinku kumminkin väärin ja sille pilaa omaa identiteettiä aika paljon. Mun on pakko sanoa tähän Nimoon. Saanko mun ihan... Mä oon mun mielestä Suomessa, siis uuden sanan tuossa opin pari vuotta sitten erittäin hienolta opettajalta, niin kuin semmoinen sana kuin liberaali monikulttuurisuus. Ja sitä on käytetty aivan liian vähän Suomessa. Ja liberaali monikulttuurisuus tarkoittaa sitä, että kaikki uskonnossa ja kulttuurissa on sallittua vain ja ainoastaan, jos ne eivät ole vastoin ihmisoikeuksia, yksilönvapautta ja lakia. Ja niin kuin mä haluan tässä kysyä niin kuin tämmöistä, kun mä näen, se on pelottavaa ihan oikeasti, koska en mä tiedä, onko tuolla mies vai nainen tuossa esimerkiksi tuon toisen alla. Ja sitten se, että mun mielestä kun ihmiset sanoo, että jokaisella on vapaus pukeutua miten haluaa, ei Suomessa ole vapautta niin kuin alasti liikkua tuolla kaupungilla, enkä mä halua nähdä niin kuin tuolla ihmisiä alasti. Ja samalla tavalla tämäkin, niin kyllä se palottaa lapsia ihan yhtä lailla kuin joku alaston. Niin kuin, ja sitten mä haluaisin kysyä, että miksi naisen pitää peitota sulojaa, mutta sitten miehen ei tarvitse. Että onko jotenkin aina niin kuin mies se jotenkin seksuaalinen peto, koska mun mielestä jotenkin miehiä on myös tavallaan demonisoitu tämmöiseksi niin kuin seksuaalisessa pedossa, joka vaan ajattelee niin kuin se naista ja niin kuin, että himoitsee sitä, mutta nainen ei ajattele yhtään mitään sellaisia asioita, vaikka he menee kuitenkin naimisiin. Muhis sieltä vastaan. Rakka toimittajat, nyt me miehet ollaan alistettuja täällä. Asiasta kolmanteen, kun puhutaan nyt vapaudesta, niin mä luulen, että jokainen saa itse pukea miten tykkää. Mulla on ihan sama, tuleeko nainen panssaroidussa puvussa vai shortseissa. Mutta tässä oli esimerkki sitä, että se ei ole. Niin mä kerron nyt tässä, eli nyt taas mennään poliittiseen juttuun. Meidän Suomen kotoutuminen on mennyt päin hemmettiin. Se tarkoittaa sitä. Meille jäi naiset kotiin, kotoutuminen ei ole onnistunut. Me ei saada opetettua naisille sitä, mitä Suomessa kuuluu olla. Jos joku on tällä tavalla alistettu ja tuntee olonsa alistetuksi, niin meillä on viranomaiset hyvät naisten herrat. Niille voi mennä puhumaan vapaasti. Voiko teinityttö mennä puhumaan viranomaiselle, että minun on pakko pitää aina kuntua? Joka ikisessä jutussa 2 tai 3 ihmistä on kärsinyt. Sen jälkeen rupeaa sitten taas vapautumaan tämä, että hei, naapurin tytöllekin ei ole huivia.
jos mennään tämmöiselle linjalle, niin meidän pitää pikkuhiljaa mennä Ruotsin tilanteeseen, eli meillä pitää olla tiettyjä maahanmuuttajia sekä poliisiviranomaisia, jotka osaa hallita tätä turvallisesti. Juha Ahvio. Niin siis tässä on nyt laajempi tausta, mainittiin siis oikeudet ja ihmisoikeudet. Nyt meillä lännessä niin kun ihmisoikeudet perustuu YK:n ihmisoikeuksien yleismaailmansa julistukseen, joiden historiallinen ja aatehistoriallinen tausta on pitkälti juutalaiskristillisessä eettisessä perinteessä. Nyt kuitenkin vuonna 90 siis islamilaisten maiden organisaatio OIK, OIC, joka YK:ssa mainostaa itseään niin kuin vahvimpana yhtenäisenä niin kuin painostusryhmänä, niin OIK vuonna 90 antoi Kairon islamilaisten ihmisoikeuksien julistuksen. Minkä tähden? Sen takia, koska OIK ei hyväksy YK:n ihmisoikeuksien julistusta. Minkä tähden? Siinä on puheenvapaus, ilmaisuvapaus, mielipiteenvapaus, omantunnevapaus, kysymys naisesta, naisen asemasta. OIK katsoo ja OIK katsoo itse puhuvansa koko siis maailman islamilaisen yhteisön suulla. Siis se ei ole mun keksintö, vaan se on OIKin oma keksintö. Ja OIK sanoo, että länsimaiset, siis YK:n ihmisoikeuksien julistus, se on sharia-lain vastainen, se on islamin vastainen. Okei, sitä ei voi hyväksyä. Yhden jutun. Ihan kristinuskossakin nykypäivänä me huomataan yksi symbolinen asia, mitä monet ihmiset unohtaa. Kun isä vie tyttärensä alttarille, hän luovuttaa tyttärensä miehelle. No sehän on hieno tämmöinen ajatella, mutta se on oikeasti luovuttamista. Omistus muuttuu isältä miehelle, aviomiehelle. Tähän väliin otetaan twiitti. Pitäisikö Suomen lainsäädännössä ottaa käyttöön sharia-laki? Varsin helppo vastata, ei missään tapauksessa. Eli tällaisia puheenvuoroja ollaan kuultu aikanaan. Kimmo Sasi muun muassa sanoi, että hän kannattaisi jonkinasteista sarjalain käyttöönottoa. Tällaiset puheet on täysin meidän länsimaisen sivistyksen ja YK:n ihmisoikeusjulistuksen vastaisia. Sillä lainsäädännöllä me käytännössä tuhottaisiin meidän yhteiskuntien demokraattinen perustus, johon kuuluu sananvapaus, uskonnonvapaus, tietty naisten tasa-arvoinen asema. Ja ihmettelen syvästi, että demarit eivät uskalla sanoa sitä, että kaikilla olisi yhtälainen tasa-arvo. Eiköhän myös sanottu se ennen kuin perussuomalaisia on ollut olemassakaan. Onko joku sitä mieltä, että pitäisi jossain määrin ottaa sharia käyttöön Suomessa? Onko joku, sen vaan ne kädet ylös. Onko joku sitä mieltä? Amen. Allah, joka loi meidät ja hän sääti nämä lait. Eli vastaus kyllä vai ei? Kyllä, kyllä, totta kai. Meidän pitäisi olla siis sharia-laki. Sitten otan kiinni tuosta Juhan pointista. Onko niin, että islamissa on eri ihmisoikeudet kuin YK on yleismaailmallinen ihmisoikeuksien julistus? Onko se niin? Tästä täytyy kyllä muistaa se, että tämä islamilaisten maiden yhteisö OIC, josta Juha puhuu, niin sehän on valtioiden yhteenliittymä. Ja valtiot usein ovat hyvin autoritäärisiä ja kieltävät ihmisoikeuksia. Nyt ei taas pitäisi sit sekoittaa uskontoa ja valtiollista politiikkaa. Mutta islam yhdistää moskeja ja valtion, ja tämä on se ongelma juuri. Joo, mutta ei se kuitenkaan tarkoita sitä, että tämä olisi niinku islamin niinku oppien mukaista. Että kyllähän esimerkiksi Pohjois-Afrikan islamilaiset maat on ollut hyvin autoritäärisiä, ja siitä nyt sitten nähdään seurauksia tämän arabikevään myötä, että jos ihmiset haluavat vapauksia, ja mä uskon, että islam voi paremmin, jos se tunnustaa myös esimerkiksi naisten oikeudet. Sara Bahmanpour. Mulla oli tuohon hijabiin liittyen, että täällä nyt kuultiin, että miksi on luovuttu hijabista ja niin kuin yhteisöllisistä syistä, niin kuin on tullut paineita ja koko ajan puhuttu, että naisia alistetaan ja näytetään tällaisia kuvia burkhanaisista, joita ei Suomessa mun mielestä hirveästi edes näy. Ja meille tuli meille, mutta on yhteyttä, että on Helsingissä ja Turussa muun muassa, ovat katsojamme nähneet. Joo, siis mä kiellän, että niitä on. Totta kai niitä on, mutta enimmäkseen ihmiset näyttää niin kuin multa tai häneltä, eli musliminaiset siis, miten he pukeutuvat. Ja mä haluan puhua siitä, että miksi mä käytän hijabia. No se oli mun oma valinta, kun mä olin 10-vuotias. Mun vanhemmat ei pakottanut mua siihen. Ja ne itse asiassa kyseenalaisti, että ne oli silleen, ootko sä valmis tähän, koska sä oot vasta 10. En mä halua, että sä käytät hijabia nyt ja otat sen pois huomenna. Mutta mä olin tosi varma siitä. Ja mä en käytä sitä yhteisön takia, mä en käytä sitä mun vanhempien takia, vaan se on ihan Jumalan, se on mun tapa päästä lähemmäksi Jumalaa. Ja sitä voi olla ehkä vaikea ymmärtää, jos ei usko Jumalaan tai ei niin kuin mitenkään hengellinen. Sara, mun mielestä sun kaltaisia muslimeja tarvitaan just, jotka niin kuin sanoo, että he valitsee itse. Koska mun mielestä on hienoa, että ihminen valitsee itse, mikä on itselleen niin kuin oikea sydämestä.
Mutta sä voit varmaan myöntää sen, tai siis on näin, että myös on niitä, jotka pakotetaan pitämään ramadania, pakotetaan rukoilemaan, pakotetaan käyttämään huivia ja pakotetaan alistumaan ja olemaan siinä niin kuin naisen asema myös kristinuskossa, kuin islamissa, kuin juutalaisuudessa. Siis, totta kai, mä, niin kuin, en mä niin kuin vähättele yhtään, mutta mun mielestä se ei ole enemmistö, ei missään nimessä. Joo, ihan mun omassa kaveripiiristäkin, se ei todellakaan ole enemmistö. Maria. Et se, että pakotetaan, niin se ei ole islamin vika, eikä se ole islamin mukaista. Aivan. Ja mä en halua, että te, jotka olette huivivastaisia, säälitte minua tai kaltaisia, niin pelkäätte minua, ei ole syytä kumpaankaan. Ja se, että jos tulisi Ranskan malli, huivi kiellettäisiin, niin ne naiset olisivat vielä visummin siellä kotona kuin ne ovat nyt. Eikö, haluan vain tietää, että onko Koranissa, niin kun, sanot, että se ei ole islamin mukaista, mutta eikö Koranissa ole niin kun, se on naisen aika voimakas kehotus siihen, että se on velvollisuus, mutta niin. Kenelläkään ei ole oikeutta pakottaa, islamissa ei ole pakkoa. Mä teen tekoja Jumalan takia. Mm. Jos mun vaikutin on joku muu, sitä tekoa ei Jumala minulta hyväksy. Tom Kankoselta olisin kysynyt tässä vaiheessa, kun olet kirjoittanut kirjan Islam Euroopassa ja tiedät myös tuosta Ranskan tilanteesta. Siellähän on valtiollisissa kouluissa tullut takavuosina laki siitä, että valtiollisiin kouluihin huivikielto. Onko sillä ollut minkälainen vaikutus sillä on ollut muslimityttöjen elämään? On sillä lähtökohtaisesti ollut varmaan eristävä vaikutus. Ja siis se, mikä Turkki, jonka mä tunnen vielä paremmin, niin siellähän oli yliopistoissa, vaikka muslimienemmistöinen maa, mutta aikaisemmin oli ehkä tämä ei-uskollinen järjestelmä vahvempi kuin nyt, niin se johti siihen, että kodeistaan opiskelemaan tulleet nuoret naiset, jotka olivat muslimitaustaisista uskonnollisista kodeista, niin ne käännytettiin sieltä yliopistolta pois. Et tietysti tässä pitää jonkinlainen kompromissi löytää, ja tietysti tämän painostus on sellainen asia, että miten siihen puuttuu, niin se olisi tärkeä keskustelun aihe sinänsä, mutta et se eihän niin kuin, eihän se vielä se vaate, hän ei kerro siitä ihmisestä kovin paljon, paitsi että hän haluaa näyttää, että hän on muslimi. Et sinne riviin voisi laittaa sitten esimerkiksi turkkilaisen modernin musliminaisen, jota mä joitakin tunnen, niin hän näyttäisi ehkä Heidi Hautalalta, ja hän olisi myöskin niin kuin omasta mielestään muslimi. Että tämä on taas tämmöinen, niin kuin, missä on niin monenlaisia asteeroja. Se painostuksen niin kuin niin. Estäminen on iso ongelma, ja mä en kyllä tiedä, miten siihen puututaan. Mä haluaisin kysyä nyt paikalla olevilta islamilaisen yhteisön edustajilta, että koetaanko tämä ongelmaksi, tämä painostaminen, ja mitä te olette tehneet tai valmiita tekemään, jotta nuoria ihmisiä painostettaisiin siihen, että jos sun on pidettävä, ja jos et pidä, niin sut hylätään, käännetään selät. Eikö se ole aikamoinen ongelma? Mitä te teette sen? Jos mä saan niin kuin pikkaisesti tulla tässä mukana, mä olen naimisissa somali muslimi naisen kanssa, ja minulla on myös tytär. Minulle islamin uskonto on itsestään täydellinen siinä mielessä, että se on tullut alas, siitä on kerrottu, että tämän mukana teidän pitää elää. Mutta sitten se, miten minä ihmisenä sen otan vastaan, se on henkilökohtainen. Otanko mä sen nimenomaan kirjaimellisesti, otanko mä sen huivin pois, miten mä teen. Multa on kysytty aika usein, ja mulla tulee aika usein myös kysymyksiä tällaisia, että miten sä Husu aiot niin kuin kasvattaa sinun tyttäresi. Aion kyllä kasvattaa hänet kertomalla hänelle, mitä minulla on kerrottu. Että tämä on sinun uskontoa, näin sinun kuuluu elää. Jos hän kuitenkin päättää olla tekemättä sen. Totta kai samalla lailla kuin suomalainen isä, joka kieltää tyttärensä juomasta alkoholia, kuitenkin kun hän juo, niin kuin siihen tulee surulliseksi. Mustakin tulee surullinen, mutta se ei tarkoita, että tulen kääntämään tyttäreni selkää. Ja kyllä sanon, että jos on tämmöinen meidän yhteisössä, näin ei saisi olla. Näitä nuoria tarvitsevat kyllä tukea. Ja se, että käännetään selkä, se on enemmän heille haittaa kuin apua. Naisille puheenvuoro. Pidän vielä kiinni tästä kysymyksestä. Mitä tehdään tai pitäisi tehdä, että tällaista ei olisi ainakin vähemmän? Siis saanko mä tähän sanoa vaan, että mun mielestä olisi tärkeää myös kysyä, että kun aika paljon muslimit sanoo, että joo, että meillä on tosi paljon ihmisiä, jotka kääntyy islamiin, niin kuin suomalaisia, mutta on paljon myös niitäkin, jotka kääntyy pois. Ja mun mielestä on hyvä kysymys kysyä sitten, että jos on perheitä, jossa on lapsia, jotka ei halua siihen uskontoon mennä, niin miten he suhtautuu siihen? Onko he oikeasti, salliiko he lapselleen uskonnon vapauden sen, että hän itse päättää, että mitä hän tekee sillä, että onko hän ateisti vai uskoko hän Jumalaa vai onko hän muslimi? Että sekin on mielestäni tärkeä kysymys. Sahra ja Nimo, sitten jatketaan rivissä. Mulla on itselläni 5-vuotias tytär ja 9-vuotias tytär. Ja kuten varmaan huomaatte kaikki, mä en ole niin ääriuskovainen, mä en pukeudu niin kuin musliminaisen täytyisi pukeutua. Ja mä oon opettanut mun molempia lapsia
sitä, mitä minulle on opetettu ja sitä, mihin minäkin itse uskon. Ja mun tyttö 7-vuotiaana alkoi käyttää huivia. Ja mä oon ottanut parikin kertaa hänet puhutteluun, että painostaako sun kaverit käyttämään huivia. Että on jopa ottanut häneltä pois, älä laita, ei ole pakko. Ja hän on 9-vuotias ja hän haluaa käyttää jatkuvasti. Et miksi lapsen pitäisi käyttää huivia? Ei ole pakko. En minä ole pakottanut häntä. Miksi lapsen edes niin kuin sanotaan, että miksi siltä voisi ottaa sitä huivia pois? Miksi se pitää ottaa pois? Miksi lapsi ei itse saa päättää? Onko lapsi valmis päättämään tuommoisesta asiasta? Pukeutuminen, siis kyllä mun mielestä 8-vuotias lapsi voi itse päättää pukeutumisesta. Kuten lapsi niin menee, ei hametta. Takapuoli näkyy, siis, kun vähän ojentaa. Niin kauan kuin se ei ole vaarallinen lapselle. Huivin käyttö ei todellakaan ole lapselle vaarallinen. Nimolla oli puheenvuoro varattu. No, sen verran mä halusin sanoa itsestäni, että silloin kun mä olin niin kuin pienempi, 10-vuotiaan vai 11-vuotiaan, mä siis halusin rupea käyttämään huivia ihan omasta tahdosta. Ja silloin kun mä olin 14-vuotias, mä halusin lopettaa huivin käytön ihan omasta tahdosta. Ja mä haluan muistuttaa sen, että jokaisella meillä on oikeus siihen, että jos sä haluat käyttää, sä käytät, jos sä et halua, sä et käytä. Mutta se, että ihmiset, niin kuin mä oon siis tosi paljon blogissanikin saanut kommenttia siitä, että pala helvetissä ja sellaista, että niin kuin se ei tee musta huonompaa ihmistä tai huonompaa muslimia, jos mä oon päättänyt, että mä en käytäkään. Otetaan Anas Hajar ja Abbas Bahmanpour. Mä haluaisin palata vähän tähän sharia-kysymykseen. Niin se sharia-kysymys on meille tärkeä kysymys. Mehän muslimeina pyritään toimimaan sharian mukaan ja eletään sen meidän elämässä. Suomessa on laki ja sitten on tiettyjä kohtia, mitkä Suomen laki ei turvaa meille muslimeina, jolloin kun palataan siihen kysymykseen, että kyllä on tietyiltä osin tarvetta, että niitä asioita otetaan huomioon. Mitkä ne asiat ovat? Avioliittolaki, avioerolaki oikeastaan, ei avioliittolaki, koska meillä on esimerkiksi mahdollisuus vihkiä, mutta ei ole mahdollisuus erottaa. Ja on monia ongelmia, jotka liittyvät siihen avioero-ongelmiin. Samantapaisia on muitakin. Siis Koranissa meitä käsketään, ei Koranissa, islamissa meitä käsketään profeetan hadithissa tekemään käskyistä, mitä Jumala on lähettänyt, sen minkä kykenemme. Ja välttämään niitä kieltoja, mitä on kielletty. Eli tämä on se lähtökohta. Minä pyrin omassa elämässäni toteuttaa mahdollisimman paljon shariasta, mutta se, jos minä en kykene siihen, niin en kykene. Tämä on se meidän pyrkimys. Ja sitten on tietyiltä osin, missä meidän pitää auttaa muita muslimeja, missä tarvitaan näitä tiettyjä kohtia, että saadaan todellisia ongelmia ratkaistuksi. Ja jos laki ei pysty niitä ratkaisemaan, meidän yhteisö ei ole sen sisällä pystynyt ratkaisemaan, niin tähän asiaan pitää puuttua. Bling blong, nyt oli Abbasilla puheenvuoro ja saan vastata ensimmäisenä. Tämä tuli nyt tuolta meidän chatista. Mikä on islamin suhtautuminen homoseksuaalisuuteen? Jatketaan tällä suvaitsevaisuuslinjalla. Eli islam suhtautuu homoseksuaalisuuteen moraalisena paheena samalla lailla kuin se suhtautuu esimerkiksi aviorikokseen tai esimerkiksi insestiin. Eli esimerkiksi suomalaisessa kulttuurissa me ei ehkä olla niin suvaitsevaisia insestiä kohtaan, mutta me ollaan valmiita hyväksymään homoseksuaalisuus. Islamillinen taas on ehkä vähän selkeämpi kaikissa näissä asioissa, että se näkee kaiken tällaisen avioliiton ulkopuolella olevat intiimit suhteet moraalisena paheena, ja sama kuuluu homoseksuaalisuuteen. No entä jos olisi sharia voimassa Suomessa, niin mikä olisi sitten seuraus siitä, että ihminen on homoseksuaali? No islam ei sallisi sitä, ei saisi olla. Rangaistus siitä seuraisi niinkö? Se rangaistus tulee vain siinä tapauksessa, jos se homoseksuaalisuuden akti nähdään, eli itse penetraatio nähdään 4 todistajan silmin, eli ellei ne avoimella jossain torilla tee sitä aktia, niin silloin sitä rangaistusta ei tule. Mikä se erittäin on? Erittäin harvoin rangaistuksia esimerkiksi aviorikoksesta tai homoseksuaalisuudesta tai muusta on, koska niissä on sellaisia annettu. Mutta mikä se rangaistus sen jälkeen on, jos sitten nähdään? No yleensä siitä tulee kuolemantuomio. Ari Humari. Tämä on mielenkiintoinen kysymys, yleensä seksuaalietiikasta, että itse asiassa kaikki uskonnothan on aika kipeästi solmussa tämän kysymyksen kanssa. Että se on ollut myöskin kirkolle hankala kysymys. Mutta tässä oikeastaan niin kuin se aikaisempi kysymys, mikä oli koskien
länsimaisia ihmisoikeuksia ja islamin mukaisia ihmisoikeuksia. Tämä on mun mielestä hyvin malliesimerkki, missä tämä ristiriita tai erilainen tulokulma tai suhtautuminen ihmisoikeuksiin niin kuin näkyy. Ja kehottaisin islamilaista yhteisöä tosi vakavasti niin kuin pohtimaan tätä, että onko mahdollista tulkita Korania ja traditiota koskien seksuaalietiikkaa, esimerkiksi just homoseksuaalisuutta, joka on iso vakava ihmisoikeuskysymys. Onko mahdollista lähteä tulkitsemaan perinnettä uusiksi? Samalla tavalla kuin islam on joutunut tässä naisen asemakysymyksessä niin kuin ikään kuin selkä seinää vasten ja miettimään perusteita uusiksi ja tulkitsemaan traditiota uudella tavalla. Ja samalla tavalla kirkko on kulkenut valtavan pitkän matkan. Suomalaiset naiset on tehnyt valtavan taistelun, kun ne on taistellut suomalaisen naisen tasa-arvoiseen asemaan. Miksei me voitaisiin kirkon ihmiset ja muslimiyhteisöt yhdessä niin kuin käydä vakavaa dialogia ja vuoropuhelua siitä, että mitä tarkoittaa ihmisoikeudet suomalaisessa yhteiskunnassa ja miten meidän olisi niin kuin uskonnollisena yhteisönä syytä tarkistaa vähän ja katsoa kompassia uusi. Tämä on mielenkiintoinen tilanne, kun perussuomalaisen konservatiivin pitää alkaa puolustamaan tässä seksuaalivähemmistöjä. Mun mielestä aika erikoisen maltillisesti suhtaudutaan siihen, että sanotaan, että homoseksuaalista pitää saada kuoleman tuomio. Kirkon edustaja sanoi, että kristillinen kirkkokin on kipuillut asian kanssa tai vastaava. Ei se ole nyt ihan sama asia, jos meillä mietitään avioliittoa, että onko se myös homoseksuaalipareille, kuin se, että sanotaan, että tulee kuolemantuomio. Kyllä tässä on aivan eri asiasta kysymys. Ja nämä ovat valitettavasti niitä kipukohtia, missä tämä islamilainen käsitys sarjalkia vastaava iskee yhteen länsimaisen ihmisoikeuskäsityksen kanssa. Abbas Tammanpoor, haluatko tässä Simon Elolle jatkaa? Tässä on paljon puhuttu ihmisoikeuksista ja toisaalta on ollut niitä, jotka sanovat puolustavansa ihmisoikeuksia, niin kuin minun vieressäni istuva herrasmies. Ja sitten samassa tuokiossa on sanonut, että hänen sydämestä riippuu, kun esimerkiksi joku ihminen päättää pukeutua tietyllä tavalla. Että tässä mä näen tällaiset kaksinaisstandardeja. Toisaalta sanotaan, että mä puolustan ihmisoikeuksia, mutta mä en puolusta muslimin ihmisoikeutta pukeutua tavalla, jolla hän haluaa. En ole sanonut, että kiellän kenenkään pukeutua. No, mutta se riippuu sua sydämestä. Eli ymmärretään, jos sä saisit päättää, niin et haluaa. Jos mä saan vaan jatkaa, niin mä haluaisin vaan sanoa, että ihmisoikeudet, meille tuli meidän yliopiston YK:sta, ihmisoikeuskomissiosta oikeastaan henkilö puhumaan. Ja mä kysyn häneltä kysymyksen, minkä mä haluaisin nyt täälläkin toistaa. Että yliopisto Lontooseen vai? Joo, Lontoossa kun mä opiskelin. Ja hän sanoi, että mä kysyn häneltä, että onko ihmisoikeudet nyt tullut lopulliseen tällaiseen muotoon? Eli sitä ei enää voi parantaa, sitä ei enää saa muuttaa. Onko se nyt viimeisessä muodossa? Me ei enää saada keskustella siitä, että onko se näin kiven kirjoitettu. Vai onko se jotain, jota ehkä tulevaisuudessa äänestetään, että muutetaan jotain? Ja hän sanoi, että tietenkin se voi muuttua ja me voidaan äänestää, että kirjoitetaan se uusiksi. Mä sanoin, jos tämä on se tapaus, niin miksi te haluatte sanoa, että muslimien on pakko tulkita uudelleen Korania ja heidän uskontoaan mukauttamaan se ihmisoikeuksiin. Mä sanon, että kuitenkin islamin usko ja islamin laki on tullut Jumalalta ja se on viimeisessä muodossa ja sitä me ei voida äänestää muuttamaan. Miksi meidän pitäisi mukauttaa jotain, joka meidän näkemyksestä on oikeassa, siihen mikä ehkä saattaa olla oikeassa, ehkä ei saattaa. Onhan siis sairasta, että islamissa homoseksuaalisuudesta rangaistaan kuoleman tuomiolla. No sitten me vielä täällä keskustellaan, että pitäisikö meillä ottaa sarjallakin käyttöön täällä. No ei missään tapauksessa, jos seuraukset on tämän. Miten se on Raamatussa? Miten se on Raamatussa sitten? Ensinnäkin siis mun mielestä on tosi tärkeää, että kun puhutaan islamista, niin se on demonisoitu islam. Mm. Ja mä näen paljon niin kuin ehkä negatiivisia, mutta mä näen myöskin hyviä asioita islamissa. Ja tässä sä otit sen esille tavallaan, että sä kannatat liberaali monikulttuurisuutta, mitä minäkin kannatan. Eli sharia-laki, missä nämä esimerkiksi niin kuin varastaa, niin katkotaan kädet tai muut tämän tällaista, niin eihän ne ole niin kuin ihmisoikeus niin kuin myönteisiä. Ja mun mielestä tuo homoseksuaalisuuteen on hyvä kysyä, että miten muslimit ajattelee, että ajatteleeko he, että homo syntyy homoksi ja tavallaan mikä on sit, miksi Jumala sit koettelee muita enemmän kuin toisia. Ja sitten toinen kysymys, että onko se sit ihmisen oma valinta, ja jos se on ihmisen oma valinta, niin miksi ihmeessä Saudi-Arabiassa tai Irakissa tai edes Euroopassa 1900-luvulla tai 2000 vuotta sittenkin ihmiset haluaisivat tietoisesti olla homoja, kun ne tietää, kuinka paljon vastustusta he kokee siitä niin kuin, että kun he on homoja. Ja mun mielestä pakko antaa pointsit perussuomalaisille siitä, missä mä kannatan
kannatan heitä, on se, että heidän mielestään esimerkiksi tämä kaveri tässä, joka on sinisessä, mä en tiedä kuka siellä alla on, mutta joku nukke ehkä, niin mun mielestä tämmöinen pitäisi kieltää Suomessa. Burkan käyttö pitäisi kieltää, koska se ei ole vaan se, että se on ihmisen yksilönvapaus, vaan se on turvallisuusriskikin. Taas tähän perussuomalaisesta Schubakkiin. Mä tuntun välillä siltä, että ystäväni joku papukaija, joka on oppinut tietyt jutut, jossa vaan pelkästään niin kuin tykitetään, että koskaan ei tule ratkaisua. Hyvä herra, nyt me puhutaan Suomesta, joka on 5 miljoonaa vähän päälle, 60 000 muslimia. Luuletko tosiaankin, että mä haluan jotain shariaa islami tänne? Kun parhaimmillaan, siis mun pitää itse näyttää sitä shariaa suomalaisille. Kuka minä olen? Olenko mä rikollinen itsemurha pommittaja vai mitä mä oon? Mä oon teidän vieraana. Luuletko, että mä pakotan sua kääntymään islamiksi? Ei kaveri. Herää vähän. Tässä tuli sulla sulla fobia, islamfobia automaattisesti. Muhun liittyen, että kommentoit, muhis hyvä ystävä, en usko, että sinä haluat shariaa, mutta tässä oli henkilöitä, jotka sanovat, että kannattavat, ja on henkilöitä, jotka ovat sanoneet aikaisemmin kannattavansa. Älä usko siihen, kun se ei tule toteutumaan, älä pelkää automaattisesti, älä mene kuuhun. Kyllä minä pelkään, jos toinen sanoo tässä vieressä, että heidän tämä islamin näkemys shariaa vastaava pitää tulla tai mutta suurin osa herra Schubak, harjoittaako parhaimmillaan missään islamimaissa islamilaisten mukaan? Herra Schubak ei ole nyt studiossa. Tämä on Simon. Anteeksi. Tom Kankonen täällä on siellä. Siis Britanniassa on suosituksenomaisesti sovellettu joihinkin perhelainsäädännön osiin, että sielläkään ei ole katkottu käsiä eikä tuomittu ketään kuolemaan käsittääkseni. Ja se on ollut vielä, se ei ole siis lainsäädännön osa, se on tällainen niin kuin lähinnä eräänlainen neuvoa antava järjestelmä, että sharia on otettu käyttöön Britanniassa. No joo. Tästä burkasta kyseen ollen, niin ihan oikeasti tosi monet muslimit ei kyllä näe tätä, niin kuin, että tämä olisi islamin niin kuin, mukaista. He näkevät, että tuossa nainen niin kuin, alistettu. Tämä, mikä niin kuin, ihan täysi. Ja munkin perhe katsoo, että hui, että ei me haluta tuommoista islamia Suomeen eikä muutenkaan maailmaan, koska tuossa nainen alistetaan, hän on säkissä. Mun on pakko kommentoida tähän näin, että jos nainen pukeutuu just tolleen, niin sä sanoit, että se on vaarallista, että se on kyse hänen turvallisuudesta. Mitä sitten? Eikö se ole, miten sitten, kun Suomessa kävellään minihameissa, lyhyissä vaatteissa? Eikö se ole vaarallista? Me nähdään kasvot. Kasvot on tärkeä mutta sekin on vaarallista. Mitä sitten, kun nuoria tyttöjä raiskataan? Että kun on niin sanottu puolalaisto. Siis pitää muistaa se, että vapaus, ihminen, miten se pukeutuu, niin ei mun mielestä saako olla alasti kadulla? Ei, mutta hän ei ole alasti. Miten se on pelottaa? Se on vaarallista hänelle. No niin, miten se on vaarallista? Se on vaarallista meille muille. Nyt tulee mä kysyn. Ei, nyt otetaan, ping plong menee aina ohi. Se on meikäläinen maan tapa. Voiko muslimi vaihtaa uskontoa? Vastaus tähän, voiko vai ei? Husu, saat vastata. Haluaisin kyllä vastata. Vastaa tähän kysymykseen. Haluaisin kyllä vastata, mutta mennäänkö niin, että mä tänään kun oltiin tulossa tännekin, puhutin siitä, että ei puhuta päälle ja halusin todistaa niin paljon porukka tänään, että kyllä täällä on ihan tavallisia, rauhallisia ihmisiä. Nyt vähän rikotin siitä, toivoisin, että jatketaisiin sitä samalla mallia. Vähän saa, että arvostelijat saavat vettä pikkuisen. Pikkasen haluaisin tämän Elon puheessa niin kuin palata. Tässä on se, että ääripäiteen samanlaisuuksia aina on se, että viedään asiat yli rajoja. On ääripää muslimitaustainen tyyppi, joka haluaa katkoa niin kuin toisilta kädet ja haluaisi niin kuin, tietysti niin kuin leikaa jonkun pää irti. Toisessa päässä on toinen, joka puhuu, että tällainen pelko on tulossa yleistää, puhuu siitä, että tämä on tulossa tapahtumaan. Enemmistö muslimeja eivät ole tätä kantaa. Eivät ajattele, että sharia on oltava täällä Suomessa. Kuten Anas Hajar äsken oli sanonut, monet meitä kyllä elää. Kun minä menin naimisiin, minut vihittiin sharia-lain mukaan. Mutta tietysti samaan aikana myös Suomen lain mukana tässä niin kuin piti tehdä. Et Suomen laki tulee ensisijaisesti mun elämässä, koska se rajoittaa minua, missä olen ja mitä teen. Miten parhaiten päästään tässä eteenpäin, on vahvistamalla, kertomalla ihmisille näitä asioita. Valitettavasti monella, kuten aikaisemmin tänne otettukin, on se, että se kotoutuminen prosessi on mennyt niin pieleen Suomessa, että monet ne normit tulevat vastaan poliisilaitoksella tai käräjäoikeudessa. Et meillä on paljon tehtävissä, mutta mä en arvosta sitä, että kansanedustaja Immonen ja valtuutettu Elo tuolta Espoosta molemmat niin pelottelevat ihmisiä kertomalla, että islami on pelko. Minä elän täällä
haluan meille kaikille parasta ja hyvää elämää. Miten sä et näe sitä, mitä minä teen, mutta sä näe tämän, nimenomaan tämän fundamentalistityypin. Kiitos. Jos saat vastata, kun selkeä haaste esitetään, niin en minun mielestäni pelottele, jos tässä vieressä esitetään, että tietylle ihmisryhmälle tulisi tietystä teosta kuolemantuomio. Jos se tässä vieressä sanotaan, niin en minä pelottele, jos mä ihmettelen sitä ja tuomitsen sellaiset puheet. Ja mitä tulee sitten siihen, mitä Anas on imaamina aikaisemmin sanonut näissä asioissa. Anas on aikaisemmin sanonut haastatussa kannattamassa sarjalakia ja sanonut, että jopa varkaalta voidaan katkaista kädet, jos hän saa elannon muilla tavoin. Ja sanonut, että yhteiskunnan pitää tähän olla tietyssä pisteessä valmis. Minun kysymykseni Anakselle on se, että missä pisteessä yhteiskunta on valmis tällaisen lainsäädännön. No, pallo lennähti siihen taakse sitten. No siis otetaan esimerkki juuri äsken sharia-lain hyväksynyt maa, joka on Brunei. Brunei on rikas maa, jossa ei ole köyhiä. Ja sitten jos ajatellaan, että kaikki ovat rikkaita, kenellekään ei ole mitään, mikä puuttuu, ja sitä huolimatta joku varastaa, niin tässä on joku vika. Niin tässä henkilössä tässä on pelotteena enemmän. Ja sitten sharia-laissa säädetään erittäin tarkkoja säädöksiä, kun puhutaan näistä niin sanottu hudud-rangaistuksista. Nämä hudud-rangaistukset ovat erittäin tarkasti säädeltyjä. Ne eivät ole niin, että kuka tahansa että sitten ruvetaan katkaistamaan käsi tai kuolemaan rangaistus tai mitään semmoista, vaan sitä edeltää aika pitkä prosessi ja pitkä todistusnäyttö, mikä pitäisi olla. Ja sitten jos joku varastaa näläkseen, niin ei sitä voi. No, mutta jos joku varastaa ihan vaan ilkeyttään eikä mihinkään nälkään, niin voiko sellaisesta päässä olla se käden katkaisu? Siis kun puhutaan sellaista maasta, jossa kaikki muut osat shariasta on toteutettu, ja sitten nämä rangaistusosat, jotka ovat 1/1000 koko sharia-laista, sitten joku hyppää vain näihin rangaistuksiin ensin. Ennen kuin niitä toteutetaan, katsotaan, mikä muu on toteutettu shariasta. Kun kaikki muu shariasta on toteutettu, sitten vasta puhutaan, ja tämä puhutaan niiden kanssa, jotka uskovat shariaan ja toimivat sen mukaan, ei niitä ulkopuolisia, jotka eivät usko siihen. Niin tämä on myös lähtökohta. Siihen kysymykseen mä halusin vain nopeasti vastata. Mikä äsken tuli esille, niin hyvä. Voiko, niin voiminen on eri kuin pitäisi. Islamissa ei pitäisi vaihtaa uskontoa, mutta voiko, nähdään, että ihmiset voivat. No niin, Olli Immonen. Husulle täytyy vastata sen verran, että en minä yritä pelotella tai kiihottaa ketään toista vastaan. Esimerkiksi omilla blogikirjoituksilla, mutta näitä nyt on viime aikoina tulkittu. Minä kerron niistä ilmiöistä ja ongelmista, jotka aivan selkeästi on nähtävissä muualla Länsi-Euroopassa sekä Suomessa. Ei se ole mitään pelottelua tai kiihottamista. Mutta jos sä et yritä pelotella, miksi sä et voi tuoda niitä hyviä puolia kanssa islamin uskonnosta esille? Miksi sä tuot esille vaan niitä huonoja puolia? Sehän on juuri sitten pelottamista. Et se, mitä mä oon nyt nähnyt tässä näin, on seurannut Ylen keskustelu islamista, niin siis minä, joka on islami, niin mä oon ihan kauhuissa ollut silleen, että apua! Ei islamissa ole pelkästään tämmöistä, eikä oikeasti niitä juttuja, mitä tuosta mediasta näytetään, sitä huonoa puolta koko ajan. Joka Suomessa voisi tuoda sitä hyvääkin puolta. Eli jos sulla ei ole tavoitteena pelotella, niin saisit voinut siellä sun blogissa kirjoittaa niitä hyvääkin puolta. Joka tuutista tällä hetkellä työnnetään, että miten islam on rauhan uskonto, miten se on ihana asia. Onhan se nyt hyvä, että joku myös sanoo sen kriittisen sanan. Anteeksi, mutta mä oon tosi eri mieltä tosta, että ei todellakaan ole mitään positiivista mediaa meille annettu paljonkaan. Ja sitten toinen juttu se, että nyt moititaan tosi paljon sharia-lakia, mihin mä nyt voin sanoa, että mä en ole täydellisesti perehtynyt, ja siihen, että kuinka kova se on ja ankara. Mutta sitten taas ollaan niin valmiit kritisoimaan sitä, mutta entä sitten meidän Suomen laki, miksi raiskaajat saa vaan sakon ja pääsee huomenna vapaaksi? Mm-hmm. Eikö niinku tällaisia asioita kanssa voisi miettiä? Raha kysymys. Vähän itsekritiikkiä kanssa. Saanko mä nopeasti vastata Kimmo sille, kun hän tavallaan tuli mulle? Mä olen iloinen ensinnäkin siitä, että hän kirjoitti, pelkäsin, että se otetaan pois sieltä Usarista ja siellä olisi tullut. Puhutti että nyt Olli Immosen eilen us.fi:ssä julkaistusta kyllä, blogista. Kyllä, miksi islam on uhka. Mä en ole itse asiantuntijana islamin uskossa, mutta minäkin löysin niin paljon vääryyttä hänen tekstiä. Otetaan kontekstista ulos, otetaan semmoisia niin kuin tekstiä, missä unohdetaan kokonaan se alkupää ja loppupää, unohdetaan niitä kokonaan, otetaan nimenomaan tarkoitushakuisesti sen osa, joka palvelee omaa kantaa, tuodaan
esille, musta maalataan ja yritetään näyttää, kuinka kauhea islami on, pelotellaan. Ja tämä on nimenomaan just ja just rajoilla. Mä oon kyllä ehdottomasti sitä mieltä, meillä että nyt, ei saa rajoittaa ja kyllä teitä pitää päästä äänen ehdottomasti. Mutta voisitteko, hyvä kansanedustaja, lähtee tästä eteenpäin tuomaan myös esille, miten tällaisia aiheita voidaan tulevaisuudessa estää, eikä vain lietsoa sitä pelkoa ihmisten keskuudessa. Kiitos. Tässä tuli kiinnostava näkökulma siihen, että ehkä uskontokuntien edustajat voisi yhdessä kokoontua pohtimaan sitä, että miten tämmöisiä syvästi inhimillisiä tilanteita ratkaistaan. Ja sitten se, että tämmöisistä niin kuin selkeästi epäinhimillisistä rangaistuksista maailmanlaajuisesti päästään lopullisesti eroon. Kuolemantuomio, kaikkinaiset ruumiin koskemattomuuteen liittyvät rangaistukset. Ja mä oon ollut hyvin iloinen siitä, että myöskin Suomen islamilainen yhteisö on ollut aktiivinen tässä. Ja mä toivoisin, että tässä voisi löytyä jotain niin kuin tiiviimpiä yhteistyömuotoja, koska kyllä tällä tavalla sitten varmaan myöskin tämmöiset äärimmäiset pelot ja huolet siitä, että miten Suomessa käy, jos tulee enemmän muslimeja tänne, niin ne voidaan voittaa sillä tavalla. Hienoja puheenvuoroja. Jatkamme hetken päästä näillä syvällisillä aiheilla, mutta meillä on nyt vielä yksi mielenkiintoinen vieras tässä tulossa. Muslimien tapakulttuurissa on monenlaista, joka suomalaisista saattaa tuntua vähän kummalliselta. Ja tässä meille tulee studioon mies, joka tietää, millaista on oikein teurastettu liha. No niin, lihamestari Emin Adam, tervetuloa Islamiltaan. Kiitos. Tässä ovat minun lihani. Tämä on karitsaa Tampereen kauppahallista ja sinulla on siinä karitsaa. Kyllä. Mitäs eroa näillä on? Eli tämä on halal liha. Okei. Ja nyt sinä selität, että mitä tarkoittaa, että olla halal lihaa. Tämä siis ei ole. Tämä on ihan tavallista, tai onko se sitten haramia? Se on tavallista liha. Että halal liha ja tavallista lihan ero tulee teurastamosta. Eli mikä ero sääntö mukana, että pitää olla sitten teurastaja, hyväksyy siitä Jumalan, siitä hyväksyy Jumalan olemissa. Että pitää olla muslimi. Pitää olla muslimi tai on hyväksytty siitä Jumalan olemissa. Joo. Siitä kun teurastamon aikana, se on tärkeää, että pitää sanoa sitten ennen teurastamon sitä bismillah Allahu Akbar. Se on arabin kieltä. Eli tarkoittaa, mä teurastan toi eläin Jumalan nimellä. Se on niin tärkeä juttu. Mm. Että mikä ero on, sanotaan toi lausuntojen jälkeen, että normaali teurastamo ja muslimilainen halal teurastamo. Me valmistetaan sitä samalla lihankin. Joo, voit tehdä samalla, antaa työnäytöstä, kunhan puhut samalla. Joo. Että kun sä teurastat, amputin jälkeen on sanotaan 40 sekuntia. Aika, että sydän vielä on toimi. Että jos on sydän toimi ja kurku auki, silloin ja sydän tekee pumpo ja otat veret kaikin pois ruhosta. 40 sekunnissa se pitää tapahtua. Jos kurku on auki sitten. Ja kun kurku on auki aikana, sitä sydän jos on toimi, silloin se ottaa kaikki veret pois helposti. Ei jää sisältä ylimäärä verta. Ja sitten mikä ero on? Elikkä verta on jää sisällä vai ei? Sanotaan siitäkin. Joskus ihmiset ei tiedä, muslimeissa kyllä tiedä, mutta siitä se vaikuttaa sitä makuunkin. Että jos verta ei jää sitten lihan sisälle, sanotaan, laitoitte lihan pannulle. Eli mikä ero on silloin, että pannulle ei tule mitään neste, ei vaikuttaa mitään, mikä maustit laitettu. Että se vaikuttaa niin hyvin, että huomasit niin hyvin, että mikä ero on. Sitten. Eli se siis on niin kuin parempaa lihaa? Kyllä. Lihana. Okei, selvä. Ja sitten se on Jumalan... Ja terveysestikin. Okei, terve. Okei. Ja sitten pitää olla ilmansuunnat oikein, kun teurastetaan. Eli suuntakin, joo, kyllä, joo. Se on tärkeä. Mutta se ei aina voi olla sitten mahdollista. Kun jos on mahdollista, voit sitten käyntä sitten se, sanotaan eläin, kurkun, mäkkän suunta. Ja vasemman jalat pitää olla alhapuolella. Ja teurastaja pitää sanoa bismillah, Allahu Akbar, sitten kurku auki. No monen mielestä, monet sanovat, että tämä on eläinrääkkäystä, tämä halal teurastus. Oletko samaa mieltä? On, mutta se ei huomaa mitään kipua kuitenkin, jos se amputin jälkeen teurastettu, tai jos ei mahdollista. Eli ensin tainnutetaan ja sitten avataan. Silloinkin esimerkiksi sanotaan, ei mahdollista kun amputtaan. Silloin meidän uskonto sanoo, että näin, ota sitä korvaan kanssa, sanotaan lampasta.
korvan kanssa silmät kiinni ja eläin ei näe sitten veitsen. Ja se on paremmin. Okay. Voiko muslimi syödä tätä lihaa, mitä minulla on tässä? Ei voi. Ei missään tapauksessa? Ei missään tapauksessa. Okei. Okay. No kysyn sitten vielä sen, meillä on yleisö kysymys ollut tästä, että meidän avoimessa toimituskokouksessa tuli tämä kysymys, että olisi kiva tietää, miten islamilaiset suhtautuivat metsästämiseen. Onko esimerkiksi ammuttu hirvi heille kelvollista syötävää? Kyllä, se noin voi syö. Kun amputti, silloin pitäisi ennen amputista, jos tiedät, että syö se, niin pitäisi sanoa kuitenkin, että bismillah allahu ekber. Ampuessaan? Joo. Jos sanon näin, sitten kun amputtiin jälkeen, jos on mahdollista, ja kun kävin sinne, sitten silloin, jos on elämänä vielä, jos on vielä elää, sitten pitää ottaa kurku auki, sama kuin teurastamalla, kun sä kävit siitä. Mutta jos amput kerralla hengen pois, niin joo, onko silloin, sittenkin halali? Silloin on halal kuitenkin, mutta pitää olla sitä bismillah allahu ekber, tai mietti näin, että mä amputan sen ja syön, että Jumalan nimellä mä on tekemistä tästä asiasta. Okei. Okay. Sieltä tuli kysymys vielä. Onko halal teurastus Suomen eläinsuojelulain mukainen? Tiedätkö se, kuka tietää? Tarja Filatov. Mä olin silloin eduskunnassa, kun Suomessa tehtiin edellisen kerran isoa eläinsuojeluuudistusta ja siinä käytiin keskustelua nimenomaan. Silloin puhuttiin rituaaliteurastuksesta ja sehän ei ole pelkästään muslimikysymys, vaan on myös muita uskontokuntia, jotka katsoo, että eläin pitää olla tietyllä tavalla teurastettu. Ja kun mä olin vielä maa- ja metsätalousvaliokunnassa ja kuuntelin kaikki asiantuntijat, niin mun sydän sanoo, että se on väärin. Mutta kun mä kuuntelin niitä asiantuntijoita, niin ne, jotka oli biologisia asiantuntijoita ja tavallaan tunsi sen eläimen fysiikan, niin oli samaa mieltä, että se on monta kertaa lempeämpi tapa teurastaa kuin se, mitä me harrastetaan. Eli mä itse olin eri mieltä sen asiantuntijan joukon kanssa, mutta tämä oli se fakta, mitä me saatiin ikään kuin asiantuntijapuolelta. Nyt mä teen sillä tavalla, että mä meinaan kuulkaa kaapata tämän lähetyksen. Pasi, okay. Autatko sinä? Kiitos Emin ihan valtavasti tästä halal-lihaesittelystä. Tämä oli nimittäin yksi sellainen osuus lähetystä, mitä olivat monet katsojat meiltä toivoneet muun muassa avoimessa toimituskokouksessa, että näytetään, mitä on halal-liha. Mutta meille nimittäin lähetys on niin pitkällä, että meillä on vielä yksi tärkeä osuus ja haluaisin saada meidän viimeisen studiovieraamme tänne studioon. Ja yllätän teidät kaikki, koko tuotantotiiminen. Minä kutsun tänne henkilön. Joka on, jonka suku Eminin on ollut kanssa. Suomessa jo 1800-luvulta asti. Tervetuloa Islamiltaan, Denis Bedreddin. Millä Kiitos. Mielin vanhan tatariyhteisön edustaja on seurannut tätä illan islam-keskustelua? No, todella mielenkiintoista ja tosi paljon tuli asioita esille. Se on hyvä, että on näin laaja joukko ja erityisesti niin nämä naiset. Todella hienoja kommentteja ja tämä osoittaa, että naiset islamissa ei ole alistettuja. No niin. Itse olet kolmannen polven muslimi Suomessa. Kyllä. Kuinka harras muslimi olet? No, noudatanpa astua päivittäisiä rukouksia, mutta täytyy aina muistaa islamissa se, että ne tietyt niin sanotut rituaalit tai päivittäiset taudit, mitä me tehdään, se on yksi osa siitä, sitten se henkinen omistautuminen siihen. Ja tämä on oikeastaan tämä islam on koko elämän ikuinen oppimatka. Sä et ole niin kuin valmis siihen sillä, että sä rukoilet 5 kertaa päivässä. Täytyy tämä pään sisällä tapahtua paljon vielä. Tämä Suomen alle 1000 henkinen tatarivähemmistö on alun alkaen tullut Suomeen tosiaan 1800-luvun lopulla. Mikä teidän menestysreseptinne on? Miten te olette onnistuneet elämään ikään kuin maassa maan tavalla? Ei teistä ole hirveästi melua pidetty. No tietysti meitä on ollut niin vähän. Mutta että tietenkin tämä meidän tuleminen Suomeen oli sillä tavalla ehkä aika paljonkin radikaalisti erilainen kuin täällä olevilla, sillä meidän isovanhemmat tulivat lähinnä niin kuin, lisäelonnon hankkimiseksi Venäjän valtakunnan, siis siihen aikaan tsaarin valtakunnan yhteen nurkkaan. Ajan mukaan Moskovan Pietarin kautta he ajautuivat Suomeen. Ja sitten alkoivat viihtymään siellä ja kävivät aina kylillä Nizhny Novgorodin läheltä, mistä Mishari-tatarit ovat kotoisin, niin kävivät siellä aina sitten kesällä elonkorjuilla ja sitten taas talvisin myymään. Ja sillä tavalla niin kuin molemmin puolin oli aikaa tutustua toisiinsa ja sitten niin kuin tiedetään historiasta, niin rajat sulkeutui. Ja jos meiltä nuorilta kysyi, niin se oli tietysti meille lottovoitto, me jätiin tälle puolelle. No niin, mikä
tatareilla on nyt tämä tilanne liittyen tähän islam-keskusteluun? Haluaisitko sitten mieluummin pitää matalampaa profiilia kuin nyt esimerkiksi tosiaan sinä tulit rohkenit tulla tänne studioon mukaan? No siinä on tämä meidän tausta on myöskin, se täytyy muistaa, että me 1552-luvulta lähtien tatarit ja turkinsukuiset kansat ja monet muutkin alkuperäiskansat Venäjällä ovat olleet niin kuin alisteisessa asemassa, eli slaavit ja tietty kulttuuri on hallinnut, jolloin on aika äkkiä tai jossain vaiheessa ymmärretty, että mikä on tärkeää ja on pyritty säilyttämään se kieli, uskonto, tavat. Ja jos se on vaatinut matalaa profiilia, niin silloin sitä on tehty, koska on ollut tärkeät asiat kyseessä. Tosin tietysti täytyy sanoa, että Venäjän hallitsijoissa on ollut hyviä ja vähemmän hyviä hallitsijoita, että islamin uskoisten tatarien asema ei ole aina ollut kovin sillä tavalla vaikea, mutta se on ollut eri kausia ja se on aina kuitenkin ollut vieras kulttuuri, joka on hallinnut sitä. Niin se on myöskin ehkä tehnyt sen, että kun me ollaan tultu Suomeen, niin ensimmäiset sukupolvet ovat olleet hyvin varovaisia. Että he eivät ole halunneet näyttää ulospäin liikaa sitä, koska on opittu 500 vuotta. Olet olleet hissuksiin siinä omassa ekolokerossa, joo, niin sanotusti. Kyllä voi sanoa. Tämä vielä, sinä olet myös muusikko, joo, ja ilmeisen suosittu etenkin tuolla Tatarstanissa Venäjällä. Voiko olla hyvä muslimi, jos soittaa rockia? No ensinnäkin rockista täytyy sanoa se, että rockin tehtävähän on ollut aina kritisoida olemassa olevan yhteiskunnan epäkohtia. Kuuntele vaikka John Lennonin Working Class Hero. Siinä on sulle koulujärjestelmästä ja länsimaisesta. John ei kai ollut muslimi. Joo, mutta kuitenkin tämä on rock. Mutta se, mihin mä tietysti tässä nojaan, on Yusuf Islam, joka tunnetaan paremmin nimellä Cat Stevens. Hänen viitoittamallaan tiellä. Joo, hän on aloittanut uudestaan nyt tuotantoaan ja hän esiintyy hyvin paljon nykyään jo uudestaan. Kiitos Dennis, tule mukaan tähän ohjelman loppusuoralle. Kiitos. Okei, Cat Stevensin viitoittamalla tiellä, mutta entä sitten tatarien viitoittamalla tiellä? Mitä tässä tatarien esimerkissä olisi sellaista, josta voisi ottaa nyt oppia tässä ajassa? Ville Rydman. Tässä oikeastaan ennen kaikkea opiksi ottamista olisi minusta poliitikoilla. Jos me verrataan 1800-luvun tilannetta, niin maahanmuuttajien määrä ensinnäkin oli aika pientä, mikä tarkoitti sitä, että maahanmuuttajat eivät missään tilanteessa oikeastaan edes voineet sulkeutua omaan yhteisöönsä, vaan että heidän oli vähän välttämätöntäkin ottaa huomioon ympäröivää yhteiskuntaa, mikä edesauttaa kotoutumista. Se ei silti tarkoita sitä, etteivätkö Suomen juutalaiset ja tatarit olisivat voineet säilyttää omaa uskonnollista identiteettiä, mutta he ovat samalla tulleet osaksi yhteiskuntaa. Tässä nähdään myöskin se, että heidän ei ole tarvinnut vaatia vaikkapa sitä, että suomalainen tarvitsisi ottaa huomioon heidän uskonnollisia vaatimuksiaan. Sitten on vielä toinen asia on se, että 1800-luvun tilanne oli sikälikin erilainen, että meillä ei valtiovalta erikseen yrittänyt omalla monikulttuurisuuspolitiikallaan ylläpitää muuttajien alkuperäistä identiteettiä, vaan muuttajat huolehtivat yksityisestä identiteetistään itse ja samaan aikaan kuitenkin tulivat osaksi uudenlaista yhteiskunnallista järjestystä. Yes. Mun on pakko sanoa, että tatarien toi asenne on tosi ihailtavaa, sillä niin kun, mä oon muslimi, mutta mä oon myös rokkari. Et silleen... Nyt te löysitte toisen tässä. Et silleen, niin kun, et on silleen sellainen kultainen keskitie löydetty ja ollaan silleen ylpeitä siitä. Niin, munkin mielestä siis mun mielestä ihaltavaa, siis katsottavaa siis se, että itse luen poliittista historiaa ja olen tutustunut erittäin hyvin Suomen poliittiseen historiaan 200 vuoden ajalta. Ja mun mielestä niin kuin pakko sanoa, että mä oon itse Kurdistanin nuorten opiskelijaliiten varapuheenjohtaja ja Muhis Azizi on siellä mun kanssa. Hän on muslimi, minä en ole, mutta me ollaan kuin kaksi parasta ystävää. Ja mun mielestä niin kuin, tosi niin kuin tässäkin videoissa huomaa, että kyllä islami on demonisoitu ja varsinkin muslimeja on demonisoitu. Ja hän hyväksyy mut ihan niin kuin semmoisena kuin mä oon. Hän hyväksyy sen, jos mä käytän sortsia tai en käytä sortsia tai olen vastaan tai en ole vastaan. Et meillä niin kuin toimii se. Ja täälläkin huomaa, että täällä on hienoja muslimeja paikalla, niin kuin hän ja nämä muutkin. Kyllä. Pling plong. Nyt mä olin päättänyt antaa Ari Hukarille puheenvuoron, mutta katsotaan, onnistuuko paremmin kuin Husun kanssa. Saat puheenvuoron, saat sanoa, mitä ajattelit sanoa, mutta vastaa ensin tuo. Husu ei vastaa. No mä voin sanoa oikeastaan, että kyllähän tatariyhteisö on malli esimerkki siitä, että heidän elämäntapansa, miten he on aidosti suomalaisia, isänmaallisia ihmisiä, niin kertoo siitä, että islam on erittäin joustava, sopeutumiskykyinen, kulttuuriin kytkeytyvä, että he on aitoja suomalaisia. Niin miksei myöskin se uusi maahanmuuttajasukupolvi, joka tulee tänne, niin voisi integroitua ja löytää identiteettinsä aitoina suomalaisina.
Ja esimerkiksi me kirkon ihmiset tehdään tosi paljon töitä edesauttamalla vuoropuhelua. Haluan liittyä siihen, mitä Heidi Hautala vähän niin kuin mulle päin heitti palloa, että meidän uskonnollisten yhteisöjen me käydään niin kuin hyvin tärkeää keskustelua keskenämme koko ajan, että sellaisista, että miten olla aidosti suomalaisessa yhteiskunnassa samalla puolella puolustamassa ihmisoikeuksia ja niin edelleen. Eli kyllä mä näen islamissa paljon mahdollisuuksia niin kuin semmoiseen rauhanomaiseen rinnakkaiseloon suomalaisessa yhteiskunnassa. Tom Kankkosella oli siinä käsitystä. Vielä tähän tatarivähemmistöön liittyen, niin tietysti se ei ole pelkästään niin kuin islamiin liittyvä asia, mutta ja olosuhteet olivat täysin erilaiset monessa suhteessa, niin tatarien menestys on niin kuin osoitus siitä, että työn ja yrittäjyyden integroivasta voimasta, että miten tärkeä työ on integraatiotekijänä, ja se näkyy monissa muissakin maissa. Ahmed Fadil, mitä hyvää on islamissa? Koko islam on hyvä. Islam on ihmisten hyväksi. Se on ainoa täydellinen asia maailmassa tai maassa on islam. Ei mitään täydellinen paitsi islam. Muis. Joo, tämä integroitumisen taas kun tultiin, niin mä oon sitä mieltä, että nyt meidän maahanmuuttajien ehdottomasti pitää joustaa ja antaa omaa aikaa Suomelle. Me eletään nyt Suomessa. Meidän pitää mennä Suomen lain mukaan. Se tarkoittaa sitä, että jättäkää hyvät ihmiset oman maan poliittiset asiat taakkenne ja menkää Suomen mukaan. Ja se, että mitä hyvä islamissa on itse muslimina, pieni asia, mikä on mulle tärkeä, niin jos mä näen todellakin suomalaisen mummon kaatulevan tai että joku kiusaa tai jotain, niin mä oon ensimmäinen henkilö, joka menee kantaa sitä ja auttaa sitä. Kaikkeni teen, mitä vaan pystyn suomalaisen mummon eteen. Aamen. Kaikki tekisivät uskonnosta. Mä vaan sitä, että... Mä vastaan tuohon kysymykseen, että mitä... Mä vaan sitä, että miksi islam muka nähdään vaan tällaisena maahanmuuttaja-juttuna. Eli täällä on myös muslimit, jotka ei ole maahanmuuttajia, eli islam ei ole pelkästään maahanmuuttaja-asia. Okei, tataarit tuli tänne maahanmuuttajina, mutta mun äiti on suomalainen ja mun äidin isoisä kuoli marttyyrina jatkosodassa. Taistelen Suomen vapauden puolesta ja yksi niistä vapauksista oli se uskonnon vapaus, että mun äidillä oli sitten mahdollisuus valita islam uskonnokseen. Eli islamia mun mielestä ei ole kiva nähdä aina kun mä katson mediaa, niin aina puhutaan suomalaisessa mediassa islam ja maahanmuuttajat, mutta mä oon suomalainen muslimi, mä en ole maahanmuuttaja. Eli Tataria on viidennessä polvessa. Joo, se on ihan eri, mutta mä sanon, että ei pidä aina ajatella, että suomalaiset muslimit on maahanmuuttajia ja islam on joku ulkoinen asia. Eli ihan samalla kun kristinusko tuli tänne ja juutalaisuus tuli tänne, niin islamkin on jotain, mikä on tullut tänne tietenkin, mutta sitä ei tarvitse nähdä välttämättä jotain muukalaisena asiana. Saida ja sitten Mariam sieltä. Sahara. Anteeksi. Niin, että puhutaan tästä, että maahanmuuttaja. Okei, mä oon tullut Suomeen parivuotiaana ja mä pidän itseäni enemmän suomalaisena. Mä oon niin sopeutunut tähän maahan, että ollaan ja voi. Mut jotenkin tuntuu, että se ei riitä. Et se sopeutuminen, kun vaaditaan sitä, että pitää sopeutua, maahanmuuttajien pitäisi sopeutua. Mä oon kyllä sopeutunut, mun perhe on sopeutunut, moni ihmiset, ketä mä tunnen, on sopeutunut. Mut jotenkin tuntuu, että se sopeutuminen, se tarkoittaa, et jotenkin, että minkä värinen sä oot. Mä en saa itsestäni vaaleiksi, mä en saa itsestäni blondiksi, sinisilmäiseksi. Tai pitää alkaa juomaan niinku viinaa, että se on niinku suomalainen. Mä oon sopeutunut. Maria. Niin, mä halusin kans myös painottaa samaa mitä Abbas, että miksi se niinku nähdään just maahanmuuttajien uskontona. Mä olen suomalainen. Islam ei vie musta sitä suomalaisuutta mihinkään. Ja on perheitä, joissa molemmat vanhemmat on suomalaisia, mutta ovat muslimeja. Eli on olemassa jo syntymämuslimeja, jotka on 100-prosenttisia suomalaisia. Mm. Et ei pidä eriyttää sitä, että jos uskonto on joku, niin se on sitten tietyn maalainen ihminen. Simon Elo ja Olli Imonen. Niin mun mielestä myös Nimon kaltainen yksilö ja sitten esimerkiksi tatarien kaltainen ryhmä esimerkkejä siitä, että sopeutuminen ja rinnakkaiselo on hyvinkin mahdollista, mutta se mikä mua tässä keskustelussa huolestuttanut ja huolestuttaa... Mikä se Nimon kaltainen yksilö on?
tarkoitin sitä, että miten hän on elämänsä elänyt ja millaista rohkeaa tekoa hän on tehnyt elämässään, omia valintoja. Mm. Ihan positiivisella siis tarkoitin. Joo, kyllä, islamissa niin, jokainen saa tehdä omia valintoja, mikään mutta jos, ei ole pakko. Jos voin jatkaa loppuun, niin se mikä mua tässä on huolestuttanut ja huolestuttaa yhä enemmän on se, että demarit ei uskalla puolustaa sukupuolta. Vihreät eivät uskalla puolustaa seksuaalivähemmistöjen oikeutta elää Suomessa ilman tällaisia ajatuksia, mitä tässä on tullut. Kyllä se mua ihmettä. Perussuomalaiset ei uskalla puolustaa ihmisoikeuksia, että naiset saisi käyttää huivia. Mä en ole sellaista sanonut, että siinä. Tämä ei ollut vihreä ilta eikä ollut demari-ilta, tämä olisi islanti. Mikä näitä on tullut. Oli vielä. Niin, mitä käännynnäisiin tulee, niin se tosiasiahan meillä täytyy kuitenkin tunnustaa, että käännynnäisten suomalaisten määrä on hyvin vähäinen vielä tällä hetkellä, enkä henkilökohtaisesti usko, että se tulee tästä paljon lisääntymäänkään. Mutta siitä, tataarit ovat sopeutuneet suomalaiseen yhteiskuntaan, niin täytyy ottaa huomioon, että ne yhteiskunnalliset olosuhteet olivat hyvin erilaiset silloin, kun tataarit saapuivat Suomeen. Heidän oli pakko integroitua, oli pakko mennä mukaan työelämään. Nykyisin Suomeen tuleville maahanmuuttajille kannetaan kaikki valmiiksi. Oikein korostetaan sitä, että sä pidät sen oman identiteetin varmasti. Se on väärä tapa toimia. Nyt meidän tataarivieraamme saa sanan. Muutamia faktoja ehkä, jotka olisi voinut tässä äsken puhua. Eli meidän seurakunta on virallisesti saanut asemansa 1925. Mm. Se kertoo suomalaisesta yhteiskunnasta silloin. Myöskin kun Suomi itsenäistyi, suurimmat puolustajat Venäjän parlamentissa tai tsaarin parlamentissa olivat tataarit, jotka halusivat, että Suomi itsenäistyy. Ja kun sitten niin kävi, niin kun kävi, jolloin nämä meidän, sanotaanko, poliittiset edustajat joutuivat pakenemaan, suomalaiset auttoivat heidät Suomeen Venäjältä. Eli se keskinäinen suhde oli toinen. Sitten mitä mä halusin tuoda esille on se, että tässä on muutamia asioita, jotka on tullut avainsanoja. Suvaitsevaisuus. Meiltä kaikilta. Me tarvitaan kärsivällisyyttä ja suvaitsevaisuutta ymmärtää toinen toisiamme. Sitten tieto. Ei ole tarpeeksi tietoa. Me aina niin kuin puhutaan ohi ja media valitettavasti tekee kaikensa, että tuntuu joskus siltä, että se sieltä tulisi se negatiivinen uutinen jatkuvasti. Nämä kaikki asiat on sellaisia, jotka me voidaan ratkaista meidän omalla asenteella. Ja sitten mikä yksi pitäisi asia niin kuin muistaa. Haettaisiko joskus, miten paljon yhteistä on kristinuskossa ja islamissa? Mä voin kertoa esimerkin teille koulusta, jota mä oon käynyt, jonka nimi oli Tehtaanpuiston yhteiskoulu. Meidän koulu on jo lopetettu aikaa sitten, mutta senioritoiminta on hyvinkin vahva. Ja meillä on joka joulu meidän koulun vanha näytelmä Joulumysteerio, joka kertoo Jeesuksen syntymästä. Ja se on nyt meillä senioreilla uudestaan käynnistetty. Ja siinä tapahtuu sillä tavalla, että kun mä oon yksi tatari-edustaja siinä koulussa ollut, meillä oli iso joukko, jotka kävi sitä koulua, niin mut on pyydetty siihen mukaan ja mä oon 20 vuotta tehnyt seuraava asia. Mä oon yksi tämän maan tietäjistä. Ja kun mä astun sinne alttarille, mulla on suomennos Koranista kädessä. Ja se tilaisuus alkaa sillä, että mä luen Koranista otteita Jeesuksesta ja Marjasta. Ja kaikki nämä mun koulukaverit, jotka on kristittyjä, niiden mielestä se oli aivan mieletön juttu, että me saatiin tehtyä. Ja tällä tavalla me ollaan enemmän haettu sitä, mikä on yhteistä. Enemmän meissä on yhteistä kristinuskossa ja islamissa kuin eroja. Mm. Se meidän täytyy myös niinku osata hakea. Ja sen takia, jos te ette usko, 17.12. Agrikolan kirkko kello 19. Hieno loppupuheenvuoro. Kiitoksia Dennis tästä. Siinä tuli kutsu myöskin. Ja nyt me otetaan viimeinen ping-plong. Voisiko keskustelijat toimittajien kanssa päättää raskaan illan yhteishalaukseen? Katsotaan kuinka siinäkään. Me juodetaan Sallan kanssa loppujuonto tässä, eikö vaan? Ja sitten katsotaan, kuinka meidän halauksen käy. No niin. Eikö? Joo. No niin. Keskustelu Islam-illan tiimoilta on nyt todellakin käynyt tässä verkossa hyvin ärhäkkäänä ja kuumana. Toivon sopii, että tämä keskustelukin nyt on edennyt tänä iltana johonkin rakentavaan suuntaan. Toivottavasti, ja tuolla... Meidän on hyvä lopettaa niin. Islam-ilta ainakin tämän television osalta. Kyllä. Jatkuu vielä tuolla nettichatissa, live-chatissa tämä juttu, ja me kiitämme nyt keskustelijoita täällä studiossa, ja kiitämme niitä nettikeskustelijoita siellä netissä, ja tekstareiden lähettäjiä, 450 tekstaria on tullut lähetykseen. Ja tuhansia ihmisiä on ollut siellä live-chatissa. Tämä on ollut tämmöinen aika iso keskustelumessu, ja toivottavasti on jotain liikahdusta saanut jonkun sydämessä aikaan. Ja kaikkein suurin kiitos teille, että jaksoitte katsoa rauhallista
illan jatkoa ja hyvää yötä. Muistakaa mennä nettiin, niin me katsotaan nyt, miten tämä meidän loppuhalin kanssa täällä käy. Moi moi! Kotimaa kun taakse jäi, mietin hiljaa mielessäin, mitä siitä kertoisin.